Robert Leino. Tuulola odottaa siinä B-pisteen ympyrässä, siihen kiekko tulee, pelaa vielä maalin kulmalta ja Vesalainen pelaa paikan, Hinta on kyllä ja maali! Ja 3-3! Koneasti pelattu ylivoima, kuvio päättyy maaliin! Ja lauantai-illan huuma Hämeenlinnassa sen kuin jatkuu. Käsikynkkää täällä mennään maalien muodossa niin kuin Jekka aikoinaan Vesivoimalla. Nyt on HPK vuoro ylivoimalla. 17 sekuntia jää Jaatisen rangaistusta jäljelle, kun Jere Innala tasoittaa ottelun. Tuulola, Vesalainen, Innala ja pam! Kauden 4. maali Jere Innalalle. Jälleen mennään videolle. Se on tässä nyt sitten ollut viime aikojen trendi. Ensin tarkistettiin 43 minuutin kohdalla Jukurit maalia, jota ei hyväksytty. Maali oli pois paikoiltaan. Tästä tuo tilanne tulee. Nyt on yleisö. Yleisö on sitten aika villinen tällä hetkellä. Ja mielyskonsertti on melkoinen, kun he katsovat tuolta videotaululta tuolta maalia. Ja siellä on sitten Pennanen myöskin siirtynyt eturiviin. Mutta nähdäkseni, jos tässä nyt mitään hylkyperustetta on, niin se on se, että tuo Jukureiden maalin etutolppa on noussut pois paikoiltaan. Tässä näin, koska se maali ei missään vaiheessa ole ollut kunnossa, sitä on kunnostettu. Muuta hylkyperustetta en tälle maalille keksi. Eikä keksi kyllä Pennanenkaan, koska reaktio tuolla kaukalon laidalla on melkoinen. Saadaan sitä tunnetta, draamaa isolla D-llä, iso D-llä, eli Ilkka Lipsa se on. No niin, eräähän se sua. No nyt siellä lentää jo Hannu Jortikan kenkä, kenkäkin jäälle. Se on löytynyt risteilyn jälkeen. Toivottavasti ei ollut kalliimpi stifla.